Yksi olemassa. Oho, otin screenshotin. Ups. Hoi. Nyt on kerros 12. Tai 11, mutta... Joo. Hiiltä ja rautaa. Viimein. Tai rautaa me kyllä löysin jo, mutta... Missä ikään kuin mun pikki hajos. Jatkone. Mulla muuten asetuksesta on joku vähän se... Ei ku... Done. Detail. Missäs mulla nyt on se... Video settings. Mä oon ottanut tästä nyt nuo... Partiklet minimaalille selkeästi. En mä löydä sitä täältä nyt. No. Ei sitten. Kyllä se nyt on hävinnyt johonkin joo. No ei voi mitään. Tää joskus. Okei, löysinhän minä se oli sillä animaation kohdassa. Nyt on taas kaikki partiklejutut käytös. Lisää ironia sulamaan. Tehdään miekka. Ei kun tehdäänkin tikkuja ensin. Tehdään miekka. Sitten tehdään pikki. Sitten laitetaan vähän lisää hiiltä tuonne. Ja lähdetään takaisin mainaamaan. Jos löytyy timanttia. Painaa vähän korvia. Koska en se suoraan ylöspäin kaivaa, niin kaivetaan vähän vinosti ylöspäin.
punamömmöä ja rautaa. Ja hyvä maini. Kaikkea ei löytynyt, paitsi timanttia ja emeraldia. Eikä lapistakaan kyllä vielä on näkynyt. Löytyis nyt muutama timantti. Sais timanttihakuun ja pääsis käymään Netherissä, sais täytyy potioneja, niin ehkä kuolis niin helposti sitten kuitenkaan. Sais Witherin ja sais Witherin pistää palaseksi ja... Niin, sit löytyy luola. Mä en tykkää luolista. Sap. Niin siellä on porukka. Stay away, ja sinä et kutsu kavereita, onko selvä? No, sinä kutsuit kavereita. Et sentä spawnannu niitä. Minä en tykkää luolista. Oi, no siellä on sitä lapista nyt. Pitääkö tämänkin olla tämmönen iso luola? Ei kun se on ravine jo Antiolla. Tuonne en ole menos. Niin todella en mene tuonne. Tää menemme kyllä kohta, mutta me on ensi armorit. Koska tuolla voi olla timantti. Mä hakee tosiaan armorit ennen kuin me tuonne on ruokalilovuus. En vieläkään menettänyt yhtään HP:ta. Voi nyt vähän tuhlataan ruokaa ja juosta, mutta... Tää on niin pitkä käytyä, että jaksa vaan kävellä. Joo, hammiloi tuota ruokaa. Jokohan minun matka tuohon ravineen päättyy. En kyllä ihmettelisi yhtä. Ravinnot on hyviä paikkaa kuolla. Niin on tavallaan siis hyviä paikkoja kuolla, mutta helppoja paikkoja. Nyt tehdään vähän armoria. Armorin palasta. Ja yritetään tehdä blokkia. Tehdään tätä chestejä. Iso chesti. Tuo. Sinne vähän koplea. Ja tikut mukaan. Totta kai.
ensimmäisellä viidakossa tässä välissä. Spideri. Ja tuolla on vissiin skele. No siinä meni nyt ensimmäinen puolikas HP. Sillä on Creeper Party. Au. Voisitko ampua sitä Creeperiä, et minua? Just niin, mut et kyllä ammu sitä tänne. Mä odottelenkin, että mä saan ruokaa. Miljoona miekkaa. Heippa miekat. Sitä mä en tarvii enää. Kavakenva sukarkee nyt. Karkeen farmi. Niin. Saa HP-tilanne taas kuntoon ja voidaan jatkaa eteenpäin. Noin, nyt lähdetään kamella viidakos. Tehdään ne viimeisen palan armori vielä. Armori. Mihin se skeleton on mennyt? Ei kyllä haittaa yhtä. Au. Kesäaika vähän huonoa kuvailusaikaa, kun lakaa jatkuvasti, kun kone on niin kuuma. Talvella on hyvä, kun konekin käy viileänä, niin voi kuvata paljon paremmin. Chicken. X2. Ei mun chickeni. Au. No, yksi koko abiin sees. Siellä. Lähdetään ulos tästäkin paikasta. Se koti nyt olikaan. No niin, me eksy tänne viidakkoon. En mie voinut eksy. Tuolla päin on suo, siellä päin on koti. Miks mulla ei päällä? Armore.
juostaan. Päästään takaisin kotiin. No me oli näin lähellä, me menisi eksy koto. Hyvin sujuu. Laitetaan vielä nuo loput raudatkin. Ja sitten lyödään tämän pihalle. Cocoa Beans Farmi. Tämmönen yksinkertainen versio. Sitten meillä viljafarmi pitää tehdä. Tehdään tota raudasta tuo. Vähän tuhlausta, mutta ämpäri vielä. Yökin meinaa tulla. Aina se yö tulee huonommalla mahdollisella hetkellä. Tuohon. Sulle tämmönen alo pitäisi tulla. Melkein ainakin. Aita sitten jossain välissä. Nyt vaan saan viljaa. Lukas vaan liiakin äkkiä. Noin. Siellä on vielä yhdet siidit. Tuohon. Siinä on hyvä farmin alku. Siinä vaan koplesta muurit, niin hyvä tulee. Oho. Noin 60. Ja sitten. Sitten. Tähän tää. No, taisin painaa F8 jo hengossa. Jep, painan F8. Ja nyt mä tänkin lopettaa tämän episodin tähän sitten tämän kuvaus kerran. Koska monet syyt. Joo. Noin. Mutta joo,
se olisi tältä erää. Moi, jatketaan taas jonkun muun videon parissa seuraavalla kerralla. Juissi kiittää katsomisesta ja sanoo hei hei.